No, naisten golfillahan menee todella hyvin. No siis mun mielestä meillä on niinku tosi paljon tullut niinku hyviä pelaajia. Et silloin 5 vuotta sitten, kun mä nousin tourille, niin tourilla oli niinku ihan muutama suomalainen ammattilainen. Ja sitten sinne on niinku tullut rytinällä lisää pelaajia koko ajan. Ja meillä oli silloin mun ikäluokalla niin kuin maajoukkoaikoina, meillä oli älyttömän hyvä porukka, joista oikeasti nyt tosi moni on ammattilainen. Että varmaan se sellainen niin kuin ryhmäboosti siitä, että me ollaan vedetty ihan junnusta asti yhdessä ja sit sä näet, että ne osa pelaajista pääsee tourille, niin säkin haluat tourille. Ja... No siis onhan meillä niin kuin, määrällisesti meillä on niin kuin tosi paljon enemmän pelaajia, tulee hyviä nuoria, vielä toivottavasti odotetaan, että sieltä tulisi jotain niitä, ketkä oikeasti breikkaa. Se joku nainen, kuka luo ja breikkaa LPGille, että kuitenkaan Minni on ollut, kuka siellä on ollut ja pärjännyt siellä ja nyt taas ei ole siellä vähän aikaa ollut. Että sitä tietenkin niin kuin oikeasti sinne maailmankärkeen saataisiin niin kuin joku breikkaamaan, niin kyllähän se olisi niin kuin hienoa. Mutta kyllä tuolla on niin kuin hyviä, mitä mä nyt ainakin olen ymmärtänyt, niin jonkun verran hyviä amatöörejä, hyviä noita nuoria ammattilaisia ja määrällisesti niin kuin ketkä panostaa golfiin, niin on aika paljon kuitenkin naisissa. Mä näen niin kuin positiivisena tämän asian, että Suomesta on alettu menee yliopistogolfiin. Et mun mielestä yliopistogolfissa Jenkeissä pääsee aika lähelle katsoa sitä huipputasoa. Sieltä moni pyrkii suoraan LPGA:lle. Tietyllä tavalla, kun sä pääset niihin huippukisoihin, niin sä näet, missä ne huiput menee. Meet British Open -karsintoihin tai mitä tahansa, mutta kyllä täytyy sanoa, että rehellisesti, että kuitenkin nyt kun Dubaissakin pelas, että ne pelaa aika hyvää golfia. Kyllähän kisoja pitää ja varsinkin tietyssä vaiheessa pitää päästä pelaamaan kisoja, että saa mahdollisuuksia pelata kisoja, niin kyllähän se on niin kuin tärkeä. Ja mun mielestä on luulisin, että todella hienoa, jos päästään laittamaan naiset samaan, koska ei kuitenkaan välttämättä naisia ei ole niin paljon saada yhtä aikaa montaa kertaa vuodessa samaan paikkaan, että jos sen pystyy pelaamaan samaa kisaa miesten kanssa, niin se on niin kuin vaan meille plussaa. No nyt tänä vuonna, kun Letillä oli vähän kisoja, niin se on tosi tärkeää, että Suomessa olisi, että pystyisi ammattilaiset kanssa, naisammattilaiset voisivat osallistua kisoihin mukaan, missä olisi edes vähän jotain palkintorahaa. Ja se oli musta tosi kiva, kun pääsi muutamaan Finnish Tourin kisaan osallistua. Ja se, että pääsi miehiin vastaan pelaamaan, niin onhan se nyt hauskaa, että ei semmoista hirveästi en ole ennen tehnyt, että miehiin vastaan pelaa, niin mun mielestä oli tosi hauskaa ja olisi kiva, jos se jatkuisi ensi vuonna. Ja et kyllä se tärkeintä, että saisi sitä pelituntumaa pitää yllä niin kuin läpikauden. Se oli siis todella hauska. Siitä on nyt niin pitkä aika, kun viimeksi on pelannut miesten kanssa ja pelannut tuollainen Fidistoria. Siitä on kuitenkin se melkein 15 vuotta aikaa, niin se oli ihan hauska pelata. Et ei siinä mitään. Ja onhan se niin kundien kanssa, niin ainakin, mä sanoisin, että ainakin naisille, niin siitähän on vaan niin kuin plussaa aina, kun niiden kanssa pelaa ja näkee niiden peliä, koska kuitenkin ihan jo niin kuin fyysisesti pallon lyöminen on vähän erilaista. No siis mun mielestä oli ihan mielettömän hienoa, että tänä vuonna sinne otettiin niin kuin naisia ja mä toivon, että se saa jatkoa. Että meillä oli vähän rikkonainen kalenteri naisilla tänä vuonna, niin se antoi niin kuin ensinnäkin niitä kisastartteja meille ja sitten toisekseen niin musta oli hienoa pelata niin kuin miesten kanssa ja siitä aina oppii jotain, koska miesten peli on erilaista kuin naisten. Lopputuloskin oli ihan kiva.